Päivää vaan kaikille. Tosiaan mun nimi on Jukka-Pekka Rapina ja mä työskentelen Metsta ry:llä, joka on yhtä kuin metalliteollisuuden standardisointiyhdistys. Ehkä te ette tunne, mikä Metsta on. Me ollaan pieni 6 hengen asiantuntijaorganisaatio. Toimitaan tuossa Helsingissä, Eteläranta 10, hienossa osoitteessa on meidän toimisto Teknologiateollisuus ry:n yhteydessä. Ja te varmaan kaikki ehkä ennemmin tunnistaa SFS, joka on Suomen standardisoimisliitto, ja me ollaan ikään kuin SFS:n tämmöinen alihankkija. Me tehdään teknistä työtä ja laaditaan standardeja. Meillä on laajasti metalliteollisuuteen liittyvä standardisointi. Ja meillä on 600 asiantuntijaa teollisuudesta tekemässä ja seuraamassa sitä standardisointia. Ja me ollaan yleishyödyllinen yhdistys ja sinänsä niin kuin me ei myydä mitään, että standardien copyright on SFS:llä. Jos teidän tarvii ostaa standardeja, niin te voitte mennä niin kuin SFS:n sivuille ja siellä on online-kauppa, mistä te voitte ostaa standardeja. Kiitokset kutsusta tänne teidän käyttäjäpäivään. Oli mukava tänne tulla. Mulla on tämän päivän aiheena GPS-toleranssistandardit ja sitten tämä mallipohjainen tuotemäärittely. Ohjelmassa lukee oikeastaan pelkästään se mallipohjainen tuotemäärittely, mutta tämä GPS-toleranssijärjestelmä linkittyy siihen niin olennaisesti, että mun on pakko puhua siitä ensin, koska ilman tätä toleranssiasian osaamista niin on turha haaveilla myöskään sitä mallipohjaisuudesta. Ja mä ensin todella kerron tämän tästä toleranssijärjestelmästä yleistä ja sitten lopussa katsotaan, että mitä se mallipohjaisuus voisi sitten tarjota sen päälle. No, täällä on varmaan kuulijakunnassa paljon mekaniikka-insinöörejä, te käytätte, te teette piirustuksia ja sitten sinne toivon mukaan laitatte jonkunnäköisiä toleranssimerkintöjä. Pelkillä perusmitoillahan ei voi mitenkään pärjätä nykyisessä maailmassa. Pitäisi alkaa ymmärtää, että tuote on määriteltävä hyvin riittävällä tarkkuudella. Se piirustus on, minä näen sen sopimuksena, jolla te tilaatte tai myytte jotain. Ja totta kai, kun teillä on sopimus, niin täytyyhän siinä määritellä raja-arvot sille, että se kappale toimii riittävällä tavalla sitten käytännössä. Ja siihen ratkaisu mitoituksen puolelta on tämä iso GPS-toleranssijärjestelmä. Eli tämä GPS, se vie ehkä vähän hankalasti ajatukset sinne paikannusjärjestelmään. Siitähän tässä ei ole kyse satelliittipaikannuksesta, vaan tässä yhteydessä tämä GPS tarkoittaa, se tulee lyhenteenä Geometric Product Specification, eli geometrinen tuotemäärittely. Vanhasta on puhuttu Suomessa toleranssit ja pinnankarjous nimellä. Ja siihen liittyy kaikkea tähän mitoitukseen liittyvää. Pituusmitat, geometriset toleranssit, peruselementit, pinnankarheus ja yleistoleranssit. Ja sitten tämmöinen niin kuin perinteinen mitoitus, mitä sillä Aimo-Peren kirjassa on, niin se on ikään kuin tämän GPS-ulkopuolella. Mutta sekin on hyvin pitkälti standardisoitu. Mutta se ei sinänsä liity tähän geometriseen tuotemäärittelyyn. Tämä GPS-järjestelmä, sillähän on kilpailija. Ensinnäkin niin Jenkeillähän on oma toleranssistandardi, ASME Y14.5, joka on hyvin pitkälti saman näköinen, jos katsotaan piirustusmerkintöjä. Mutta tulkinnat joiltakin osin on vähän erilaisia. Mutta täällä Suomessa ja Euroopassa me käytetään tätä ison järjestelmää lähinnä. Mä kyllä tiedän, että Suomessakin meillä on joitakin yrityksiä, jotka käyttää tätä amerikkalaisten järjestelmää. Sehän on muuten sitten ihan yrityksen ja toimijan oma päätös, mitä toleranssijärjestelmää haluaa käyttää, mutta sitten se täytyy muistaa merkitä sinne piirustukseen ja dokumentaatioon, että minkä järjestelmän sääntöjen mukaan mennään. Mutta tämä ISO on tunnustettu niin kuin laajassa osassa maailmaa, koska ISOhan on kansainvälinen standardisointijärjestö, niin myös ISOn standardeihin pääsee hyvin helposti käsiksi maailmanlaajuisesti. Ja tämähän idea tässä on se, että meillä on tämmöisiä standardisoituja graafisia merkkejä,
jotka ei niinkään sisällä mitään tämmöisiä kielellisiä ilmauksia, esimerkiksi englannin kielellä, koska ne on sitten taas hankalia, eikä kaikki osaa englantia. Ja tausta-ajatus tässä GPS:ssä on se, että se on mahdollisimman yksiselitteinen ja myös tällä niin kuin matemaattisella tarkkuudella. Eli jos meillä on joku merkintä, te näette piirustuksessa jonkun merkinnän, niin te voitte aina mennä standardiin katsomaan, että mitä tämä tarkoittaa. Ja se on hyvin tarkasti määritetysti siellä. Mutta tärkeää siinä tässä asiassa on se, että meidän kaikkien pitäisi olla koulutettuja riittävästi. Eli ilman koulutusta, niin eihän näitä kukaan voi osata. Ja siinä roolissa tietysti oppilaitokset on niin kuin tärkeässä roolissa. Koulutusta voi myös sitten tilata ihan yrityskohtaisesti. Ja sitten liittyen nyt siihen päivän mallipohjaisuusasiaan, niin nämä CAM-järjestelmät ja mittauslaitteet tukevat myös tätä ison järjestelmää. Mutta siinä olisi paljon kehitettävää. Palataan siihen hieman myöhemmin. No mä voisin tästä GPS:stä tietenkin luennoida koko päivän. Meillä ei ole valitettavasti aikaa tänään niin hirveästi, mutta on tiettyjä perussääntöjä, jotka tietenkin osa on niistä vähän itsestäänselvän kuulosia, että ensimmäinen esimerkiksi, että piirustukseen merkityn toleranssin ylittäminen johtaa hylkäämiseen. Tämä on nyt niin kuin sääntö tämän hetken standardeissa, että jos piirustukseen on määritelty jotain raja-arvoja, niin niiden ylittäminen oikeuttaa siihen sitten, että sen osan tilaaja voi hylätä sen kappaleen. Ei ole tietenkään pakko, jos ei halua, mutta siihen standardien mukaan näin voidaan tehdä. Kakkonen on vähän sitten suunnittelijan kannalta tämmöinen raskauttava, että kaikki tarvittavaa on määriteltävä sinne piirustukseen. Eli ei voida olettaa, että joku konepaja tekee jotain ihan niin kuin jonkun mututiedon perusteella, vaan kaikki asiat pitää olla riittävällä tarkkuudella siellä piirustuksessa. Mä tässä sanon, että ei ole olemassa hyvää konepajakäytäntöä. Ainakaan tämän GPS:n kannalta. Ja sitten tämmöisiä, meillähän voi olla useita valmistusvaiheita, vaikka polttoleikkaus, hitsaus, koneistus, maalaus. Jos piirustukseen on merkitty vain yksi mitta, niin sitten se koskee sitä valmista tuotetta, ei mitään välivaihetta. Ja samoin nämä merkintöjen vaikutusalue, että jos mä kiinnitän sinne johonkin pintaan jonkunnäköisen vaikka geometrisen toleranssin, niin se koskee vain yhtä elementtiä kerrallaan, eli semmoista pintalappua, ellei muuta ole määritelty. Eli pitää olla sitten tarkkana, että kuin laajalle alueelle haluaa jonkunnäköisen merkinnän vaikuttava. Ja sitten tämä iso järjestelmä on tämmöinen riippumaton, ja se tarkoittaa sitä, että jokainen ominaisuus, mikä on määritelty jollekin tämmöiselle pintalapulle, tai tämä GPS kutsuu niitä elementeiksi, niin ne on riippumattomia. Eli jos siellä voi olla useitakin erilaisia ehtoja yhdelle pintalapulle, niin ne kaikki pitää pystyä toteamaan niin erillisenä riippumatta muista vaatimuksista. Ja sitten tämä seiskakohta, tuo mittaustarkkuus. Eli nyt joskus näkee sellaista, että laitetaan niin pilkunjälkeisiä desimaalinollia jonoja ja oletetaan, että se tekee siitä mitasta jotenkin tarkemman. Näin ei ole, vaan mittaustarkkuutta ohjataan mittausepävarmuuden avulla. Eli mittausvaiheessa niin mittaajan pitää olla hereillä ja ymmärtää, että minkälainen mittausmenetelmä valitaan, riippuen siitä kyseisestä mitasta ja esitetystä toleranssista. No tässä sitten on tämmöinen, mä en tiedä nyt minkälaista yrityksestä te olette ja minkälaista mitoitusta te teette niissä teidän piirustuksissa, mutta mä tosiaan kuljen yrityksissä kertomassa tästä GPS-järjestelmästä ja monesti törmään siihen, että tämä mitoitus on tätä perinteistä plus-miinus-mitoitusta aika pitkällä. Hyvin niukasti käytetään mitään muuta, esimerkiksi niitä geometrisia toleransseja. Mutta sitten niin, mä kehottaisin miettimään, että tällainen perinteinen mitoitustapa, niin onko se ratkaisu kaikkeen ja onko se riittävän tarkka ja yksiselitteinen.
Ja näin ei varmaan kyllä aina ole. Että yllättävä uutinen monelle on se, että tämänkaltaiset plus-miinus-merkinnät, niin tällaiset on itse, jos tarkkaan mennään tämän toleranssijärjestelmän mukaan, ne on sallittu vain niin sanotulle mitalliselle elementeille. No mitä ne mitalliset elementit on, niin ne on niin kuin akseleita, reikiä ja sitten tämmöisiä yhdensuuntaisia tasopareja, niiden välinen etäisyys. Ja semmoisissa tapauksissa tämmöinen plus-miinus-toleranssi on täysin määritelty. Mutta jos mä tutkin tätä kuvaa, niin tämän perustuu tämmöiseen niin kuin perinteiseen mitoitustyyliin. Täällä on tämä särmätyn kappaleen nämä mitat esitetty näillä pituusmitoilla ja samoin reikien sijainnit ja kaikki muutkin mitat. Mutta mitä sitten, kun tämä kappale valmistetaan ja sitten siinä on näitä jonkunnäköisiä valmistuspoikkeamia. Täydellistä kappalettahan ei ole. Niin täällä on sitten kysymysmerkkejä näiden mittojen kohdalla. Että jos mun pitäisi alkaa mittaamaan ja todentamaan tuota kappaletta, niin mitä ihmeen lukuarvoja mä valitsen tänne? Ja missä suunnassa mä mittaan tätä kappaletta? Että pitäisikö mun esimerkiksi tätä kappaleen korkeutta, niin pitäisikö sitä mitata tämän alapinnan, pitkän alapinnan suhteen vai tuon toisen pinnan suhteen? Lopputulos siinä mittauksessa on täysin erilainen, riippuen mikä valitaan ikään kuin peruselementiksi. Tai sitten tuo reikien sijainti. Jos tämä levyn leikkaus on mennyt vähän pieleen, niin otanko mä tämän mittaussuunnan täältä levyn päädystä vai pitäisikö mun mitata tämän pitkän sivun suhteen? Ei mitään tietoa. Tämä kuva ei kerro sellaisia yksityiskohtia. Eli minun viesti on, että kaikkea tämmöistä mitoitusta ei saisi jättää tämän tällaisten perinteisten pituusmittojen varaan. Ja tätä koskee niin kuin standardi 14.405, joka sitten käsittelee tämmöistä problematiikkaa. Esimerkiksi tämmöinen porrasmitta, niin se ei ole mitallinen elementti. Tai tällainen reijän etäisyys kappaleen reunasta, tuo mitta ei ole mitallinen elementti. Tai kahden reijän välinen etäisyys, ne ei ole mitallisia ominaisuuksia. Mutta sitten taas tämmöinen akseli, sille voi antaa tämmöinen halkasijamitta ihan normaalina pituusmittana. Ja tämä mitallinen elementti, se voi olla vähän vieras käsite, mutta ei se mitään ihmeellistä ole. Englanninkielinen termi on feature of size. Ehkä se sillä CAD-ohjelmissakin saattaa vilahtaa tämmöinen termi. Ne on näitä erikoistapauksia, eli vaikka akseli halkasia, tai sitten vaikka tuo kiilauran leveys, tai reijän halkasia, tämänkaltaiset perusmuodot. Niihin sisältyy pituusmitta ja sitä sanotaan sitten mitalliseksi elementiksi. Ja tällähän on semmoinen erikoisasema, että te oletteko koskaan sitä pohdiskellut, mutta tämä sovitejärjestelmä, vaikka H7, pikku H, iso H, reijälle tai akselille, niin tämmöistä sovitejärjestelmäähän ei pysty käyttämään, eikä ole ikinä pystynyt käyttämään muulle kuin mitalliselle elementille. Ehkä ei sitä ole koskaan kovin selvästi missään oppimateriaalissa sanottu, mutta näin se vaan on. Jos mietitte, niin tuo sovitejärjestelmähän sopii vaan reijille, akseleille, kiilaurille ja sen kaltaisille elementeille. Tähän liittyy myös tämmöinen käsite kuin verhopintavaatimus, mutta mä ehkä tässä yhteydessä nyt loikkaan tämmöistä yksityiskohtia ylittäen. Meillä ei ehkä ole näihin kaikkia aikaa. Tosiaan, mitä standardit ehdottaa ja se 14.405 standardi, niin se sanoo, että jos meillä on tämmöinen huono epäselvä mitoitus, tämä on sitä perinteistä mitoitustapaa, niin se voitaisiin korvata jollain yksiselitteisemmällä merkinnällä. Ja tässä on kolme erilaista vaihtoehtoa, jotka on kaikki ihan sama-arvoisia. Eli periaatteessa se ratkaisu on sinne määritellä selkeä peruselementti ja sitten antaa vaikka paikkatoleranssimerkintä, jolloin siinä on sitten niin kuin täysin yksiselitteinen vaatimus, missä tuon pinnan pitää sijaita.
sama asia sitten koskee tämmöistä reijän paikan mitoitusta. Eli tässä on tämä meidän perinteinen tyyli pituusmitoilla, suositeltavampi tapa, jos tämä on tärkeä tämä reikä, ainakin semmoisessa tapauksessa. Jos tuo on vaikka joku sokkareikä tai siinä on joku vähän tiukempi toleranssi, sillä on oikeasti joku merkitys sen reijän sijainnilla, niin rohkeasti käytettäisiin näitä geometrisia toleransseja. Nykyiselle mittalaitteelle tuommoinen paikkatoleranssi, sen mittaaminen ei ole mikään ongelma. Se tapahtuu ihan kädenkäänteessä. Peruselementit, tämä ehkä on tuttu monelle, tämä peruselementin tunnus, eli tuommoinen yhdellä jalalla seisova laatikko, jonka sisälle sitten laitetaan iso kirjain. Yleinen tuntuma on sellainen, että vähän vaikea ihmisten käsittää, että mikä se peruselementti on ja mikä olisi hyvä peruselementti siinä kappaleessa. Ja kuinka monta peruselementtiä pitäisi olla. Eli selkeästi niin kuin näissä, kun mennään näihin geometrisiin toleransseihin ja peruselementteihin, me kaivattaisiin lisää niin kuin koulutusta. Mutta nämä peruselementit, ne on niin kuin välttämätöntä määritellä. Jokaisessa kappaleessa on semmoisia tärkeitä ominaisuuksia, pintoja, jotka voi toimia peruselementtinä, joilla on niin kuin tärkeä rooli siinä kappaleen toiminnallisuudessa. Mutta tämä on niinku perusasia, ja se tosiaan käsitellään tällaisessa standardissa kuin 5459. Tätä ollaan uusimassa. Tämä nykyinen painos on vuodelta 2011, ja nyt sitä yritetään sitten vähän uusia, vähän ehkä kirjoittaa helpommin lähestyttävällä tavalla. Ehkä tosiasia on, että se nykyinen painos ei ole kovin helppoa luettavaa. Ehkä siihen tulee muutos. Ja tämä kuva, vaikka tämä on hirveän vanha, mä edes muista, mistähän kirjasta mä oon tämän kopsannut. Tämä näyttää niin kuin taas melkein käsin piirretty, mutta tässä on hirveän hyvä opetus, miten nämä peruselementtijärjestelmä toimii. Eli mulla on tässä ikään kuin sama piirustus vasemmalla ja oikealla. Ainoa ero on se, että mulla on erilainen tuo peruselementtijärjestys. Ja sitten tässä alapuolisissa tulkintakuvissa sitten tutkitaan, että mikä sen merkintäeron vaikutus on lopputulokseen. Eli lyhyesti sanottuna, niin kun kappale valmistetaan, niin sehän ei tietenkään ole täydellinen, vaan siinä voi olla vaikka jonkunnäköinen, jos tämä on nyt polttoleikattu kappale, niin se ei olekaan ihan täys suorakulmio, vaan se on tuommoinen puolisuunnikas tai salmiakki tuo kappale. Sitten mulla on täällä tämmöinen ikään kuin mittauslaite, tämmöinen teoreettisesti tarkat kaksi tasoa, jotka kuvaa näitä peruselementtejä. Ja nyt toi kappale ikään kuin kiinnitetään tuohon mittauskoordinaatistoon. Ja nyt kun siellä on niitä valmistusvirheitä tässä kappaleessa, niin tänne jää jonkunnäköinen sovitusvirhe molemmissa tapauksissa. Ja sitten jos me ollaan kiinnostuttu mittaamaan tuon reijän sijaintia, niin sitten lopputulos niin kuin näkyy, kun kappale kiinnitetään eri asentoon tähän mittauskoordinaatistoon, niin mittaustuloskin on ihan erilainen molemmissa tapauksissa. Toinen on mahdollisesti hylätty ja toinen mahdollisesti on toleranssi sisässä. Mutta tämä kuva niinku kertoo tosi paljon, että mistä on kyse näin peruselementtien kanssa. Sitten on tämmöisiä hieman erikoisia, jos joku teistä toimii niinku muoviosien kanssa, niin on olemassa tämmöinen muoviosien toleransseja koskeva oma standardikin. Siellä peruselementit on määritelty tämmöisillä rajoitetuilla pisteillä. Tässä on tämmöinen, tämä näyttää jo vähän semmoista MPD-mallilta, eli tuohon 3D-malliin on upotettu tämä tieto tästä mitoituksesta. No sitten niin tosiaan, jos meillä on niitä peruselementtejä, niin siitä seuraa se, että meillä on myös sitten geometrisia toleransseja siinä kappaleessa. Geometriset toleranssit määritellään tuollaisessa standardissa kuin 11.01. Siitä on tällä hetkellä menossa ehkä neljäs tai muistaakseni neljäs painos. Ja sitäkin ollaan uusimassa tällä hetkellä. Ja
Siellä siis määritellään, mitä ne merkinnät tarkoittaa ja joitakin lisämerkintöjä. Varsin hyvä ja helppolukuinen standardi, että suosittelen kyllä sinne teidän yrityksen, jos haluatte standardeja ostaa, niin tämä voisi olla kyllä oikein hyvä hankinta. Ja näistä toleranssien tyypeistä vähän niin kuin muistutuksena, jos ei nämä ole teillä hyvin mielessä, niin tässä näkyy tämä luettelo näistä symboleista, mitä voidaan toleroida. Eli nämä pääluokat on muoto, suunta, sijainti ja heitto. Nämä symbolit ei ole muuttunut varmaan sitten 60-luvun, ei niitä ole tullut lisää eikä niitä ole poistunut. Mutta näissä täytyy sitten muistaa se asia, että tarvitaanko peruselementtiä vai ei. Jos meillä on muodon geometrinen toleranssi, niin siellä ei tarvita peruselementtiä. Muotohan on sen pintalappusen niin kuin tämmöinen sisäinen ominaisuus. Mutta sitten jos meillä on vaikka suuntatoleranssi, esimerkiksi kohtisuoruus, niin mehän tarvitaan vertailuelementti sille toleroitavalle pintalapulle. Ja se vertailuelementti on juuri se peruselementti. Peruselementti antaa tietyn vertailusuunnan ja sitten mitataan, että onko tämä meidän tarkasteltava pinta nyt kohtisuorassa vaikka sitä peruselementtiä vastaan. Ja sitten samoin nämä sijaintitoleranssit, siellä on toi muun muassa toi paikkatoleranssi. No tässä on sitten tämmöinen vaan esimerkkikuva. Mä yksi kerta piirtelin näillä nykyisillä merkinnöillä, miten tuommoinen akseli voitaisiin vaikka mitoittaa toiminnallisilta ominaisuuksilta. Niin kuin näkyy, niin tästähän puuttuu paljon mittoja. Tässä on tämmöiset toiminnalliset mitat, joihin voisi vaikka soveltaa niitä geometrisia toleransseja. Kaikki muu voisi mennä niillä perinteisillä pituusmitoilla. Semmoiset kohdat, jotka ei ole toiminnallisesti niin tarkkoja. Muutama havainto täältä muuten. Huomaatteko pintamerkintä, niin sinne on tullut tuommoinen suora viiva tuonne kolmion päälle. Vuosi sitten uusiutui pinnankarheusmerkki, että Vertexinkin pojille tiedoksi, että menkääpä muuttamaan se symboli nykyiseksi. Te voisitte olla ensimmäinen käditalo, joka laittaa sen homman kuntoon. Eli siinäkin on tulkinta muuttunut, että kannattaa olla sitten tarkkana, että tuon parametrin tulkinta muuttuu hiukkasen. Ennen oli niin sanottu 16% sääntö, joka sanoo, että 16% mittauksista sai ylittää tuo annetun raja-arvo, mutta jos te käytätte tätä uutta merkkiä, niin yksikään mittaus ei saa ylittää tuota raja-arvoa, että se on niin kuin maksimiarvo. Ja sillä lailla helpompi ymmärtää, että se on selkeä maksimi, jota ei saa ylittää. Sitten täällä on tämmöinen terävien särmien käsittelymerkki. Tämän voi laittaa blokkina tänne otsikkotaulun lähelle. Siinä on niin kuin ulko- ja sisäsärmä erikseen määritelty ja sillä on tuommoinen etumerkki. Plus etumerkki sallii sinne pienen tämmöisen nirkon säteen plussaa, kun taas toi miinusmerkki tarkoittaa, että pitää poistaa aine. Ja sitten täällä on tämä geometrinen toleranssi, tai yleistoleranssi siis. Eli nyt yleistoleranssi uusiutui tässä myöskin noin toista vuotta sitten. Ja tämä uusi yleistoleranssi niin nojaa tämmöiseen muototoleranssiin. Ja tämä on aika uusi asia ja vähän vaikea sanoa, että miten tämä nyt tuolla kentällä sitten lähtee toimimaan. Myönnän, että siinä on varmaan haasteita. Mutta kerta kaikkiaan, jos me nyt sitten käytetään niitä 3D-malleja jatkossa, mä puhun sitä MPD:stä kohta, niin ei tämä 2768, tämä perinteinen yleistoleranssi, se ei enää toimi. On niin kuin siirryttävä tähän muotovaatimukseen. Nyt mä huomaan täällä jo ensimmäisen virheenkin, että täällä on mulla tämä yleinen merkki, niin täältä puuttuu se viiva, että näin. Niin kuin virheettömän piirustuksen laadinta on kyllä hirveän hankala homma, myös minulle näköjään. Sitten tämmöisiä muistutuksia, että tämä laatikkomitta, tämäkin näyttää varmaan
useammalle vähän vieraalta. Toi laatikkomitta tarkoittaa vaan sitä, että se on niinku tämmöinen teoreettisesti tarkka mitta, TEDi-mitta tai jenkit. Näissä CAD-ohjelmissa se on monesti basic nimellä. Se tulee sitä ASME-standardista. Et silloin kun joku mitta, joko kulmamitta tai pituusmitta liittyy geometriseen toleranssiin, niin silloin se on pakko laittaa tuonne laatikon sisällä. Eli tämä on tämmöinen niinku teoreettinen mitta, ja se toleranssihan kerrotaan täällä toleranssikehyksessä. Eli tänne ei laiteta mitään plus-miinus-toleransseja. Silloinhan se olisi tuplasti toleroitu toi reikä. Eihän se niin voi olla. Tuolla on toleranssi, tämä on teoreettinen mitta. No sitten niin tämä 1101 standardi, niin se siellä viimeisimmässä painoksessa tuli näitä MPD-merkintöjä mukaan. Eli nyt kun meillä ei enää ole piirustusta ja niitä piirustuksen projektiosuuntia, niistähän pystyy päättelemään monia asioita. 3D-mallia voidaan pyöritellä siinä putkella, eikä niin kuin tiedetä, että mistä suunnasta me näitä merkintöjä katsotaan, niin silloin me tarvitaan tämmöisiä lisämerkintöjä sinne joukkoon. Eli mulla on tämmöisiä kummallisen näköisiä lisälaatikoita, jotka tulee sinne geometrisen toleranssin perään sitten. Ja ne kertoo, että missä suunnassa sen toleranssi on voimassa. Eli näitä tarvitaan oikeastaan vaan niissä MPD-3D-mallimerkinnöissä. Ne näyttää niin kuin vieraalta noin äkkiseltään hankalan näköisiä, mutta ei ne nyt kovin kummoisia sitten ole, kun pikkasen aikaa malttaa niitä tutkia. Tässä näkyy joitain lisämerkintöjä. Esimerkiksi tuo suoruus tuossa, jos mä ottaisin pois tuon oliko tämä nyt suuntataso, suuntaelementti, niin jos mä en kerro tätä suuntaelementtiä täällä, niin mistä mä tiedän, että missä suunnassa mä mittaan tuon suoruuden? Ei se ole sama, mittaanko mä sitä näin päin vai mittaanko mä sitä näin päin. Se pitää kertoa. Ja tuo kertoo nyt tuo lisämerkintä, että mittaa se tuon A-pinnan suuntaisena poikkileikkauksena. Eli mä mittaan sitä suoruutta tässä suunnassa. Silleen se toimii. Ja sama homma nämä muut vähän ohjaa niin kuin samanlaisiin merkintöihin. Tosiaan niin tämä uusi yleistoleranssi julkaistiin viime vuonna. Ja mä nyt sitä tässä käytän tilaisuuden vaan sanoa, että tämmöinen on nyt olemassa ja se numero on iso 22081. Ja tässä idea on se, se yleistoleranssi annetaan tämmöisenä yleisenä muototoleranssina joka ikiselle pintalapulle siinä kappaleessa, jota ei ole erikseen toleroitu. Ja se muototoleranssi, mitä tämä tarkoittaa, tämähän on tosi kätevää, että oli mulla minkä mallinen pinta, tämmöinen mielivaltainen kaksoiskaareva pinta, sillekin voi antaa ihan hyvin tuommoisen muotovaatimuksen. Tämä tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että mä piirrän tähän perusmuodon ympärille. Mä otan offsetin molempiin suuntiin puolikkaan toleranssin verran. Siinä mulla on toleranssialue, jonka sisällä sen mitatun pinnan pitää pysyä. Ei se sen kummempi asia ole. Ja jos siellä on peruselementti, niin se lukkiutuu tämä perusmuoto sitten siihen sen peruselementin suhteen. Et tuo pinta ei voi lähteä mitenkään vaeltamaan ja liikkumaan, jos se on niin kuin lukittu tuohon peruselementtiin. Tässä on tämmöinen yksinkertainen esimerkki. Jos mun työkappale olisi tällainen ja sitten mä annan sille tämmöisen uudenlaisen yleistoleranssin, niin mitä pintoja tämä merkintä koskee? Eli ne on nämä vihreät pinnat täällä. Huomatkaa, että täällä on tämä linear size, eli tämä size mittaa niihin mitallisiin elementteihin. Eli niille voidaan antaa tämä perinteinen. Te varmaan tunnistatte teidän piirustuksien otsikkotaulussa on niin kuin suurella varmuudella iso 2768-M, eikö oikein? Se on kumma, että se käy kaikkeen tuotantoon, se keskikarkea yleistoleranssi. Tämä niin kuin tulee niin kuin naulattuna siellä piirustuslomakkeen mukana, eikä kukaan suunnittelija mieti, että onko tämä järkevä vai ei. Se vaan on siellä. Nyt kipuna on se, että
täällä standardissahan annettiin se kiva mittataulukko, että jos mun mitta on, oliko se 100-300 milliä, jos se mun elementti on semmoinen, niin sitä koskee, jos mä katson sitten, että keskikarkea luokka, onko se 0,2 milliä, en mä muista mikä se on, mutta sieltä sai kivaa valmiin vastauksen. Mutta nytpä täällä uudessa ei olekaan mitään taulukkoarvoa, vaan nyt suunnittelijan pitää tietää, että paljonko se laittaa tänne. Onko se 1 milli vai 2 milliä. Se onkin se vaikeus tässä nyt. Auto- ja lentoteollisuus on käyttänyt tällaista tolerointia jo niin kuin vuosikymmenet, että sieltä se tulee. Nyt se tulee tämmöiseen tavalliseen koneen rakennukseen. Katsotaan, miten tämä niin kuin lähtee liikkeelle. Mä en ole vielä nähnyt tämmöisiä tosielämän sovelluksia kovinkaan paljon. Hyvä, mutta semmoinen katsaus tuohon GPS-järjestelmään, että nyt mennään sitten siihen otsikkoon, eli tämä MPD-mallipohjainen tuotemäärittely. Siis yhäkin nyt, vaikka meillä on niin kehittyneitä 3D-malleja muuten, niin siitä huolimatta me laaditaan niitä 2D-piirustuksia. Ja ehkä joskus voisi niinku herätellä itseä ja niitä luutuneita tapoja, että onko siinä mitään järkeä. Et meillä on täydellinen 3D-malli ja sitten me latistetaan se 2D-muotoon luettavaksi. Ja sitten se lukija yrittää taas niinku pähkäillä päässä, että mitä tämä tarkoittaa, minkä näköinen tämä kappale on. Tai sitten, että se CAM-ohjelmoija alkaa nakuttaa sieltä piirustuksesta niitä toleransseja ja muita arvoja. Se lukee manuaalisesti. Silloin plotattu piirustus sinne ja se kynällä merkkaa sinne ja siirtää jonnekin kämiin. Sillä ehkä on se nimellismalli 3D:nä, mutta kaikki tämä tieto pitää siirtää sinne CAM-ohjelmaan. Onko se kovin järkevää? Tai sitten nykyään on näitä 3D-mittauslaitteita, käsivarsiohjelmia, koordinaattikoneita, kameralaitteita. Niin eihän niistä piirustuksista ole sellaisessa mittaamisessa muuta kuin haittaa. Niin nyt voisi olla aika alkaa niin kuin miettiä, että voitaisiko se tieto, mikä halutaan siirtää, niin miksi se ei voisi olla kiinnitetty siihen digitaaliseen 3D-malliin? Miksi laatia piirustus? Tai ainakaan, miksi sen piirustuksen pitäisi olla sellainen nippelitasoinen? Että voisiko siellä olla vaan sitten muutamia tärkeimpiä asioita sillä piirustuksessa? Ja siitä tässä on nyt niin kuin kyse. Ja tässä on mahdollisuuksia, mutta siinä on niin kuin sitten haasteitakin. Ja tätä nyt on tutkittu ja nyt on paljon jo standardeja tähän liittyen. Standardit on mennyt tässä vähän niin kuin etunenässä. Me ollaan tarjottu nyt standardisoinnissa työkalut. Nyt sitten odotetaan vaan, että tämä niin kuin lähtisi lentoon tämä idea. Eli ajatus on se, että meillä on tosiaan se digitaalinen tuotemalli, eli 3D-malli, ja sitten me upotetaan sitten siihen 3D-malliin suoraan näitä merkintöjä. Ja se 3D-malli on master, ja piirustusta ei ole välttämättä lainkaan. Tai sitten jos se on, niin se on vaan tukemassa. Se voi olla esimerkiksi sellaista alihankkia varten, jolla ei kerta kaikkiaan ole mahdollisuuksia avata tällaista 3D-mallia ja käyttää sitä. Ja se tosiaan tuotetieto joko esitetään tällä tavalla täällä, tai sitten se voi olla jonkunnäköisenä metatietona, niin kuin jonkunnäköinen Excel tai jonkunnäköinen taulukkotieto, missä on kaikkea. Esimerkiksi ne yleistoleranssit. Ja tosiaan kun meillä on se yksi mastermalli, siihen voi olla tietysti erilaisia näkymiä toimijasta riippuen. Eihän kaikkien tarvitse nähdä tätä samalla tavalla. Ei ehkä ostajaa kiinnosta niin lähellekään kaikki näistä merkinnöistä. Että siitä voidaan suodattaa erilaisia näkymiä sen mukaan, että kuka sitä on lukemassa ja mikä on se tarkoitusperä. Ja nyt sitten, jos ajatellaan just näitä, mainittiin tuossa alkupuheenvuorossa, nämä pilvipalvelut ja tämä data, niin voisi olla niin, että meillä olisi niin kuin yksi positio, missä se mastermalli on, ja sitten kaikki toimijat, alihankkijat pystyisi ottaa yhteyttä sitten siihen samaan, jolloin me vältytään näiltä versiohallintaongelmilta ja niiltä sähköpostissa jaetulta PDF-iltä ja
työpöydillä lojuvilta piirustuksilta, jotka ei sitten ole enää ajantasalla, kun tulee revisioita. Ja tosiaan tämä tietysti etenee ehkä. Me nykyään ollaan ehkä täällä vaiheessa 2, eli ennen meillä oli pelkkää sitä 2D-piirtämistä. Mä itse työskentelin Metsolla pitkään ja elin vielä sitä vaihetta, kun Katialla piirrettiin ihan 2D-nä koneita. Sitten loikattiin siihen, että tähän kakkoslaatikkoon, että meillä mallinnettiin 3D-nä ja sitten kuitenkin laadittiin se piirustus. Mutta nyt sitten tämä kolmosvaihe alkaa olemaan sitä malliperustaisuutta. Eli siellä on master 3D-malli ja sitten sinne tehdään se määrittely. Ja piirustus voidaan tarjota, jos tarpeen. Mielellään ei. Ja sitten tämä neljäs on sitten tämmöinen niin kuin pitkälle kehittynyt, että koko yritysmalli on tämmöinen malli. Yritysmalli on mallipohjainen. Eli puhutaan model-based enterprisesta. Ja sitä digitaalista täydellistä mastermallia, niin sitä sitten käytetään kaikissa prosesseissa siinä yrityksessä. Ei ole olemassa mitään piirustuksia. Jonkunnäköinen välivaihe. No tässä näkyy tämä, missä mennään nykyään. Eli meillä on 3D-malli ja sitten siitä tehdään piirustus. Mutta sitten se 3 ja 4 vaihe on sitten jotain tällaista. Meillä on suunnittelumalli ja sitten se on annotoituna. Kun siinä on ne merkinnät, niin se on sitten jotain tuon näköistä. Ja tosiaan näitä mahdollisuuksia on, tietenkin pitäisi olla varovainen. Aina puhutaan, kun, sitten kun nämä käditalot, joilla on näitä ominaisuuksia tai konsultit, niin ne sanoo, että näin ja näin paljon on tutkitusti säästetään suunnittelussa, kun ei tarvitse tehdä piirustusta. Voi olla, että jotain säästöä tulee suunnittelussakin, mutta mä en ehkä näe sitä piirustuksen laadinta-aikaa niin kriittisenä, vaan mä näen sen tämmöisenä niin kuin elinkaarena, että kun se malli lähtee nyt sinne vaikka CAMI-ohjelmoijalle, niin se voitaisiin koneluetusti. Mun mielestä avainsana on koneluettavuus. Eli jos se tieto siirtyy ilman ihmisen puuttumista siihen, niin se olisi kaikista paras asia. Ja valitettavasti nyt CAMI-maailmassa tämä ei toteudu. Se on nyt selvinnyt tässä ehkä vuoden aikaan, että on ihan käsittämätöntä, että nämä isoimmatkaan CAM-ohjelmistot, niin ne ei pysty lukemaan tällaisia toleroituja 3D-malleja. Ne pystyy lukemaan sen nimellismallin, mutta kaikki tämä toleranssitieto on niiden ulottumattomissa. Ne pitää niin kuin yhä nakuttaa sinne jotenkin, joka on ihan käsittämätöntä. Mutta sitten jos loikataan yksi aste eteenpäin sinne mittausvaiheeseen, niin siellä ollaan todella pitkällä jo. Eli mä oon itse henkilökohtaisesti testannut ainakin yhtä tämmöistä isohkon talon mittasoftaa. Eli niillä on tämmöinen niinku ohjelma, johon voi lukea vaikka steppitiedoston tai natiiviformaattejakin useissa eri muodossa. Ja se ohjelma pystyy niinku koneälyn avulla, ne merkinnät on niinku, ne ei ole pelkkiä viivanpaloja 3D-maailmassa, vaan ne on tämmöisiä niinku ikään kuin semanttisia olioita, vaikka se paikkatoleranssi. Se sisältää niinku tämmöistä semanttista tietoa, ja se voidaan koneen lukea silloin. Ja se mittauslaitesofta pystyy laatimaan siitä mittausstrategian ihan automaattisesti. Eli käyttäjä ei juurikaan tarvitse tehdä muuta kuin tarkastaa ehkä sitten, että oliko siellä jotain virheitä tai muuta. Eli tässä on hirveästi mahdollisuuksia nyt, jos ajatellaan niin kuin laajemmin tätä, että ei pelkkää sitä suunnittelijaa, vaan kaikki, ketkä käyttää sitä mallia. Mutta kunhan saadaan sitten nämä ohjelmistot samalle niin kuin tasolle. Ja sitten mä näen myöskin etuna nyt, jos ajatellaan CAD-maailmaa, niin miksei tämä CAD-ohjelma voisi olla sellainen, että se opastaa suunnittelijoita näiden toleranssien laittamiseen. Kun se on vähän, kiistämättä on välillä vaikea valita niitä toleransseja, niin voisi olla pieni apuohjelma, ja sellaisia kyllä onkin. Että se ainakin rajaa semmoiset mahdottomat vaihtoehdot pois. Se sanoo, että et sä voit tämmöistä merkkiä tähän laittaa. Tai että sulta puuttuu peruselementit täältä. Eli
Eli tässä on paljon mahdollisuuksia ja me pystyttäisiin niin kuin parantamaan myös suunnittelun laatua. Tiedonsiirtoformaatit on nyt yksi tämmöinen kynnyskysymys, eli steppihän on ison standardisoima tiedonsiirtoformaatti. Ja siellä on tuommoinen Step AP 242, joka sisältää nyt tämmöisen niin kuin MPD-tiedon siirtämisen. Eli sillä voidaan nyt siirtää. Se on tämmöinen niin kuin puolueeton, voisi sanoa. Ja mutta on tietysti muitakin. Näitä ohjelmistotalojen omia siirtoformaatteja. Sitten tietenkin natiivimallit, mutta niiden ongelma on, että ne toimii siellä omalla hiekkalaatikolla, että sitten ne ei toimi, kun pitäisi siirtyä järjestelmästä toiseen. Ja tosiaan me ollaan niin kuin tämmöisen polun alussa. Isoja kysymyksiä on vielä. Että erityisesti tämä tuo... Oi, anteeksi. Mulla ei näköjään korva. Riittävästi ole korvaa, että mihin tämä saa kiinni. Noin. Niin ollaan siinä, että miten tämä tieto siirtyy. Siinä nyt on aika suuria aukkoja, että näitä testejä on tehty, että selkeästi niin kuin nämä ohjelmistojen sisäiset siirtotavat ei toimi ihan täydellisesti. Että siellä voisi kehittää. Tietenkin käyttäjäongelmat, me tarvitaan koulutusta. Uusia ohjelmistoja pitäisi kehittää. Tämä koneluettavuus, siihen pitäisi vaikuttaa paljon. Ja sitten tietenkin täytyyhän tästä jotain hyötyä olla, että eihän näitä tehdä sen takia, että on kivan näköinen, vaan oikeasti jotain kustannushyötyjä. Mutta mä uskon siihen, että ainakin jos ajatellaan laajemmin koko sitä ekosysteemiä, suunnittelu, valmistus, mittaus, niin yhteenlaskettuna siitä tulee kustannusetuja. Tässä vielä, jos joku on kiinnostunut, niin voi sitten käydä katteleen, että näitä standardeja, mistä olen tänään puhunut, noin lihavoidulla olevat on sellaisia, missä on varsin paljon jo huomioitu tätä MPD:tä. Ja sitten vielä, mulla on todella, anteeksi, aika rientää, niin tähän loppuun, että Metsä teki vuosi sitten tämmöisen oppaan tästä tuotemäärittelystä, mallipohjaisuudesta. Se on ihan ilmaiseksi ladattavana tuossa osoitteesta. Kannattaa käydä katselemaan, jos asia kiinnostaa. Ja mulle voi aina lähettää kysymyksiä, tuossa on mun yhteystiedot, niin mä annan mielellään neuvontaa ja tähän aiheeseen liittyen. Kiitoksia. Kiitos Jukka-Pekka. Onko kellään kysyttävää aiheeseen liittyen? Siellä on yksi. Jos löytään standardeista virheitä, niin kenelle ne kuuluu silloin? No, mullehan ne kuuluu tietenkin. Jos ne on mun standardeja, niin ilman muuta joo. Sä voit joko SFS:n tietopalveluihin, sieltä he osaa ohjata meille, tai sitten jos sä meet Metsän sivuille ja sieltä voit saada mahdollisesti selville, että Juman kautta se on tuo rapiojan standardi, niin voi suoraan olla yhteydessä minunkin, mutta me ehdottomasti kyllä ollaan kiinnostuttu, jos jotain virheitä on. Kiitos. Kiitos. Mulla on yksi kysymys vielä lisäksi, että jos tässä yleisössä on joku yrityksen edustaja, joka haluaisi olla tavallaan edelläkävijä tai ehkä viedä tätä omassa yrityksessään tätä asiaa eteenpäin, niin miten suosittelisit toimivan siinä tapauksessa? Se varmaan sitten riippuu, että minkälainen business ja minkälaiset ohjelmistot on käytössä. Että monissa CAD-ohjelmissa on jonkunnäköisenä niin kuin lisäohjelmia ohjelmistopaketteina näitä, mitä mä oon tutkinut. Mutta kyllä, ja mä tiedän, että isot konetoimittajat Suomessa on jo tutkimassa tätä ja heillä on pilotteja menossa. Eli tämä kiinnostus on ollut, se on kytenyt tosi pitkään. Et mä niin kun heittäisin pallon just Vertexille ja muille ohjelmistotaloille, että näitä ohjelmistoja pitäisi ehkä jotenkin vielä kehittää eteenpäin. Tämä saataisiin niin kun täysipainotteisesti käyttöön. Kiitos. Täällä on vielä yksi kysymys.
Miten hei, meillä on liittymäpintaa tuonne rakentamisen maailmaan ja siellä puhutaan IFC:stä ja käytetään IFC:tä paljon, ainakin laitospuolelle täälläkin hyvin tuttu juttu. Mites nämä standardit kaiken kaikkiaan sinne puolelle ja sitten tämän mallipohjaisuuden yhteensovittaminen sinne IFC-maailmaan, niin oletteko te siinä jotenkin mukana? Mulla on, kun itsellä mulla on konerakennustausta, niin mä en tunne rakennusmaailmaa niin hyvin. Miksei näitä toleranssimerkintöjä ja tämmöistä mitoitusta voisi käyttää myös rakennusteollisuudessa, ainakin teräsrakenteilla tulee mieleen, ainakin teräsrakenteet, mutta tämmöistä perinteistä raksamitoitusta ja muuta, niin mä oikein, näitä ei varmaan juurikaan käytetä siellä. Mä en oikein osaa sanoa että siitä bisneksestä, mutta teräsrakenteisiin tämä kyllä soveltuu kyllä ehdottomasti. Kiitos. Ilmeisesti ei ole muita kysymyksiä, niin kiitos Jukka-Pekka. Kiitos.